No niin, hyvää päivää mun katsojat. Tällä kertaa mä ajattelin kertoa teille tällaisesta miehestä kuin Al Capone. No joo, eilen tuli tossa lueskeltua Al Caponen elämänkertaa. Ja mennään tonne ulos ja mä kerron teille muutamia asioita tästä gangsteripomosta. Muutamia faktoja, joita mä voin kertoa teille Al Caponesta, niin on se, että Al Capone oli ensinnäkin italialaistaustainen. Ja hän oli suunnilleen 6 vuotta mafia- ja gangsterimaailman niin kuin huipulla. Hän piti tyylikkäitä kuteita, pukuja hienoissa väreissä, harmaat fedorahattua, joka oli valmistettu käytännössä hänelle itsellensä. Ja Al Caponella oli noin 170 palkattua vähän niin kuin henkivartijaa tai tämmöistä miestä, jotka oli sen niin kuin duunissa ja hommissa. Kaikki näistä ei ollut italialaisia. Oli monenlaista niin kuin etnistä tyyppiä sinänsä Al Caponen leivissä, mutta ei ollut mustia miehiä lähinnä ollenkaan. Ja sitten Al Caponen autot tosiaan niin oli tämmösiä mustia Cadillackejä, joissa oli luotisuojatut niin kuin ikkunat, luodin kestävät ikkunat ja ylipäätänsä rakennettu niin kuin tankit ja hänellä oli monenlaisia tämmösiä establishmentteja hänen tässä outfitissa niin sanotusti, ja joissakin näissä, jotka sijaitsi näissä niin kuin kaupungissa, hän on, niin kuin toimi pääasiallisesti siis Chicagossa eikä New Yorkissa. Ja New Yorkissa taas sitten tää niin kuin ehkä vaikutusvaltasi mafiapomo siinä vaiheessa oli tämmönen tyyppi kuin Lucky Luciano. Ja hän oli näissä outfiteissaan, joissa hän vietti aikansa eniten, niin oli tämmösiä underground-tunneleita, joiden kautta sit niinku pystyi hyvin kuljettamaan kaikenlaista ja muuta tämmöstä. Jos mietitään, että mihin kaikkeen rikollisuuteen Al Capone sit niinku liittyi, niin 20-30-luvulla Amerikassa oli tosiaan kieltolaki, niin Al Capone oli mukana niinku käytännössä näitten, niitä sanottiin speakeasyksi. Ja tosiaan nämä speakeasyt oli tämmösiä klubeja, joissa pyöritettiin sitä laitonta alkoholia, huoria ja sitten myöskin niinku jatsia. Ja yksi tämmöisistä jats-artisteista, joka oli Al Caponen suojeluksessa, oli Louis Armstrong. Ja no käytännössä Louis Armstrong soitti paljon Al Caponen omistamilla klubeilla. Ja kun sä olit mafian suojeluksessa, niin tää tarkoitti sitä, että no sun rahat tuli loppujen lopuksi, sun elanto tuli loppujen lopuksi tästä niin sanotusti laittomasta bisneksestä. Ja tämän Al Caponen, tämä gangsterikopla, niin se omisti useita satoja näitä tämmösiä paikkoja, joissa näitä siihen aikaan laittomuuksia sitten niin kuin harjoitettiin. Ja tähän sisältyi myös muuten sitten uhkapelaaminen ja sitten myös nyrkkeily oli yksi asia, joka oli myös prohibited in America. Ja jos miettii tätä Al Caponen gangsterikoplaa, niin nämä oli semmoinen hyvin väkivaltainen jengi siinä tilanteessa, kun niiden tätä niin kuin selviytymistä ja kasvua vähän niin kuin uhattiin ja useita satoja murhia käytännössä liittyy Al Caponen jengin toimintaasi. Mutta Al Caponea itseänsä ei ikinä tuomittu näistä murhista, joista tiedettävästi jotkut saattoi olla Al Caponen itsensä jopa tekemiä. Al Caponen niin kuin asevalinnat käytännössä oli, se kantoi 2 pistoolia holstereissa niin kuin James Bond. Ja sitten Tommy Gunn oli kans niin kuin tietysti Al Caponen yksi asevalinta kanssa. Ja hänen autoissaan oli esimerkiksi tämmönen ominaisuus, että sieltä pystyy ampumaan käytännössä niinku tuulilasin niinku takaa semmosesta luukusta sillä Tommy Gunnilla. Mut niinku sanottu, Al Capone ei itse tuomittu ikinä näistä väkivaltaan liittyvistä rikoksista, vaan yksi tämmönen FBI sieltä ylimmältä portaalta oleva tyyppi nimeltä Hoover, josta tuli sitten FBI niin sanotusti se ylipomo, niin sitten päätti, että Al Capone pitää käytännössä niinku tuomita niinku veronkiertoon ja sitten tähän niinku alkoholin salakuljettamiseen liittyvistä rikoksista. Ja sitä kautta niinku Al Capone saatiin sitten vangittua niinku
jossain vaiheessa aika huonoihinkin olosuhteisiin. Mikä se vankila oli, mutta sitten myöhemmässä vaiheessa sitten joutui kanssa Alcatraziin, joka oli sitten niinku Amerikan pahamaineisin vankila sitten. Mutta siinä vaiheessa, kun Al Capone oli silleen niinku huipulla, niin hänen pääomansa oli tiedettävästi joku 40 miljoonaa. Ja se oli aika summa siihen niinku aikaan, se nykypäivänä melkein 500 miljardia. Mutta Al Capone ei ollut myöskään mekään pelkkä pahantekijä, koska hänessä oli kans tämmönen puoli, että koska hänellä oli niin vitusti sitä massia jossain vaiheessa, niin hän oli tämmönen niinku hyvän tekijä siinä mielessä, että aina semmoisessa tilanteessa, kun hän niinku löysi jonkun ihmisen, jonka kautta hänelle niinku periaatteessa hänet lahjomalla hän voi niinku nostaa omaa mainettaan jotenkin, niin hän oli niinku hyvin hanakka tekemään kaikkea tämmöstä. Ja hän niinku käytti rahaa periaatteessa just semmoisella Robin Hood-asenteella. Ja siitä hän sai tosi semmoisen hyvän jäbän maineen käytännössä. Ja monet tämmöiset niinku median edustajat hän onnistu myöskin lahjomaan silleen, että jos ne tuli hänelle niinku kyläilemään tai jotain muuta, niin oli aina kaikkilaiset tarjoilut oli. Ja Al Capone tykkäsi niinku pitää kaikenlaisia seurapiirin juhlia ja muuta tämmöstä. Ja tiedettävästi Al Capone ei itse ikinä käyttänyt huumeita, ja se, että kuinka paljon Al Capone jengi niinku pyöritti huumebisnestä, niin se on, sitä ei niinku tiedetä. Mutta se, mitä voi lukea jostain toisista kirjoista, niin on se, että mafia oli kaiken melkein huumebisneksen takana jossain mielessä kuitenkin. Mutta Al Capone elämässä oli tämmönen negatiivinen puoli, että koska hän joutui koko ajan pelkäämään niinku salamurhatuksi tulemista, niin hänellä oli kaikenlaiset niinku järjestelmät, jonka avulla hän sit suojeli itseänsä tältä tilanteelta, että se tapahtuisi. Esimerkiksi just se, että hän oli omat henkivartijansa ja kokkinsa, ja aina jos hän oli jossain hotellissa esimerkiksi niinku pitämässä päämajaa, niin aina oli aseistetut vartijat oven ulkopuolella, eli 24/7 ja tälleen, että eli sellainen oli gangsteri myös Al Capone elämä. Oli se aikamoista meininkiä. Elikkä siis tiivistettynä, jos te ette vieläkään tätä tajua, niin Al Capone oli historian sivuilta näistä mafiapomoista se mafiapomo, joka antoi sille valtaväestölle leipää ja sirkushuveja käytännössä. Ja sen takia nämä kaikki niin sanotut viihdyttäjät ja tämmöiset entertainerit oli hyvää pataa yleensä mafian kanssa, koska ne jeesas niitä tyyppejä huomattavasti. Ja sitten nämä rikokset, tämmöiset vakavammat rikokset sitten, jotka jotka oli väkivaltarikoksia, niin nämä kaikki liittyi Al Caponen imperiumin käytännössä puolustamiseen. Ja tästä kaikessa oli tavallaan niin kuin kysymys tämän miehen elämässä. Eli tämä tyyppi ei ollut mikään hirveä visionääri eikä ruudinkeksijä, vaikka ruutia käytti aika niin kuin paljon. Ja sitten vielä yksi fakta Al Caponen vaatteista ja vaatetuksesta, miten Al Capone oikeastaan pukeutui. No, menneisyydessä pidettiin tämmöisiä klassisia villakangastakkeja. Siinä kirjassa sanottiin, että Al Caponen vaatteet oli yleensä tehty kasmirvillasta tai jostain, missä oli kasmirvillaa. Ja Al Caponen fedora-hattu oli tosiaan semmoinen harmaa, ja se oli custom made myös. Ja Al Capone piti pukuja, jotka oli hyvin kirkkaan värisiä ja kaikenlaisia mielenkiintoisia värejä, esim. Keltaista. Niin kuin näitte siinä mun yhdessä videossa sen keltaisen puun. Al Capone halusi erottua joukosta, ja Al Capone halusi niin kuin käytännössä olla valokeilassa ja parrasvaloissa. Hyvin samanlainen mafiajohtaja kuin John Gotti sitten 80-luvulla. Joten siinä oli pieniä muutamia faktoja, en tiedä onko faktoja, mutta ainakin sitä, mitä sanoi tuossa kirjassa tuo kirjailija, siitä minkälainen mies Al Capone oli. Päätelkää itse, mutta niin kuin näistä kaikista mafiosoista melkein on sanottava, että ei ne ollut täysiä pahiksi kukaan.